Tervetuloa Nellin Kangasluolaan. Multa on siis toivottu paljon Kangasluolan esittelyvideota ja tänään mä sain sen siivottua loppuun, joten miksi mä osaisin tehdä kengännauhoja? Vestaiti vasemmalla on mun heppojen varustenaulakot ja loinihylly. Niiden vieressä henkarissa roikkuu sitten tähän mennessä valmiiksi tehdyt SM-myyntivarusteet. Tuolla ylhäällä on joku random hylly täynnä random tavaraa. Jee! Sitten mulla tuli tänne kanssa eilen tällainen hieno ruokarikko, josta löytyy mun nailonit, kaikki muut nauhat ja blingit. Sitten se paras osuus. Kankaat. Ylimpänä löytyy mun kaikki vanut. Toiseksi ylimmällä hyllyllä on kaikki tämänhetkiset myyntihevoset. Sitten kaikki heppakankaat, eli vasemmassa reunassa kaikki fleeset. Sitten karvakankaita ja sitten karvakankaita ja velpoa. Toiseksi alimmalla hyllyllä on sitten kaikki mun loimikankaat, eli ekana fleeset, tikkikankaat ja karvakankaat ja sitten sekalaisia sinisiä kankaita. Alin hylly on mulle edelleen suuri mysteeri, vaikka mä just järjestin tän. Tässä edessä on jotain pieniä fleesepaloja. Takana mulla ei ole mitään hajua, mitä siellä on. Mä en edes halua tietää. Ja sit siinä on kaikki nahat. Penkki. Ompelukone. Vaahtomuovia. Ylärivissä on sit jotain ihan random tavaraa. Niin kuin mä sanoin, ihan random tavaraa. Sama toisessa rivissä. Täällä on kaikkea kameratavaraa, jotain hyvin randomia ja sit keskipaloja, joita mulla ei ole mitään hajua, miksi mä säästän niitä, kun mä en käytä niitä ikinä. Miksi? Keskiriviltä löytää kaikki kuolentekotarvikkeet, tummennusliidut, kaikkea hyvin sekalaista tavaraa. Mitäköhän näissä laatikoissa edes on? Nyt olen entistä viisaampi. Vau! Tuolla kulmassa on tukikangas ja leivinpaperit. Sitten on mysteerilaatikko. Mulla ei muuten mitään hajua, mitä siellä on. Miksi mä osaisin tehdä kengännauhoja? Ja tässä on sitten mun kaavat, hevoslehdet, kaikki maailman lippulappuset. Sitten on vähän kuvauskeppeä, kaavapaperia, lankaa ja vähän lisää lankaa. Älkää päästäkö mua aina lankakauppaan. Joten kaiken alla on vielä pari ylimääräistä loimea, epäonnistunut maalaus ja kärsivältä näyttävä kassi. Ja koska ompelupöytä on suuri osa mun kangasvaltakuntaani, niin mä näytän senkin nyt tässä. En muuten mitään hajua, mitä nuo korvat täällä tekee. Mut tässä on siis tämänhetkisiä keskeneräisiä hevosia. Tai no, yksi valmis. Hehe. Ja niiden takaa paljastuu mun upea saksiteline ja kuolainpuu. Näissä lokerikoissa on kaikki mun tärkeimmät ompelujutut, eli langat ja tilpehöörit. Hius. Toinen hius. Mut hei, kiitos kun katsoit videon. Me nähdään toivottavasti ensi videon parissa. Videotoiveita saa heittää kommentteihin. Ja hei hei!